pääsemästä oikein mukavasti, että hyvin on kyllä päässyt saman tien porukkaan taas mukaan ja on ollut kyllä tosi kivaa. Reenattu on kovaa ja aika nopsa on kyllä mennyt talvikausi, nyt täytyy myöntää. Johan meillä on ollut hyvä hallikin, missä reenata, niin varmaan sekin on edesauttanut tätä. Mites vuosi Viinijärvellä, mitä sieltä jäi käteen? Paljon uusia ystäviä ja aika paljon hyviä kasvattavia kokemuksia, että sekä yläväkiä että alaväkiä, ja yhtä lailla on kyllä kasvettu viime kesänä. Kyllä. Vielä viimeinen kysymys. Miten tämä talvi omalta kohdalta on mennyt nyt ja minkälainen näkymä on tuonne kesä? No alkukausi, talvikausi oli vähän rikkonainen, että oli vähän sairastelua ja sitten tuli pientä reisivammaa, mutta että nyt ollaan päästy taas takaisin tahtiin ja toivon mukaan kovaa mennä loppuun asti. Tasaväkinen, niin toivoisin tuomarilta samanlaista työskentelyä.